Seriously started over. Nyt jaksossa 49 tätä sarjaa. Viime jaksossa vastu. World War 3 osui sen climaxiin. Täällä oli aika paljon vaan niitä taistelua. Ja myös Texas saatiin. Nämä kaikki maat hyökkäsivät siihen. Ja West Mexicokin yritti sotaa viimeisellä hetkillä. Mutta näin jatkuu World War 3. Joten joo. Ja myös täällä alkoi nää Rebellionit Red Empiressa Kiinassa. Mut joo. Tällä kertaa me otetaan täältä. Jossa tää, jotka haluaa liittyä Mediterraneaan, kasvaa tosi paljon. Täällä myös ainoa Red Empiren Italian kaupunki on nyt tätä. Ja lopulta Red Empire vaan antaa Italiaa alueen Mediterranealle. Joo. Koska se ei halua ainakaan mennyttää Venäjälle sitä. Et kuitenkin tää ei hyökännyt tänne, se vaan sai sen, koska rebellion. Mut kuitenkin toisella puolellaan ei mene hyvin Red Empirella, kun Kaspia hyökkää aika paljon ja saa nämä molemmat nuclear-asiat. Myös tapahtuu lisää nukseja. Menee pois. Koska Venäjän nukseja ei enää ole 138. Niitä on 38. 38 nuksia. Venäjä 38 nuksia. Siis 38 nuksia. Koska Suomeen 2, Norjaan 3, Puolaan 2, Tanskaan 1 ilman syytä, Mediterranean 5 ja Red Empire sikana ja Romaniaan. Mut Red Empirein eniten, mut silti myös Red Empirein papettiin 1, toiseen papettiin 1 ja myös Kiinaan. Täällä aika hyvän määrän. Ei Kiinaan major cityihin, mutta Kiinaan. Mut kuitenkin pohjoiseen tänne niitä, niin mä vielä laitan itse kaikki loput. Joo, mä nyt lisäsin kaikki, mutta myös Amerikkaan 1 nuke. Ja tää ei oo kovin rauhallinen move. Ei. Koska joo. Mut kuitenkin Red Empire tässä menettää aika paljon armeijaa ja Kaspia ekaa kertaa vuosikymmenen in a very long time. Oikeesti on Kaspialla. Ja saa Red Empireltä joka päivä vähän aluetta levyt. Tää ei ole riittävän hyvin protected tää alue. Joten Kaspia on jotenkin vahva. Joo, jotenkin vahva. Jotenkin. Ja miten troopsit alkaa vaan vuotaa etelämpään täällä. Niitä alkaa vaan mennä etelämpään. Tää yksi major city on muutenkaan, koska ja toikin varmaan nuclear fallout. Mut kuitenkin aika paljon tästä alueesta on pois Red Empirelta. Ja Kaspia on saanut tosi ison alueen. Mut kuitenkin tässä maassa Red Empire silti saa hyökättyä ja Venäjällä menee hyvin näillä alliesseilla, mutta Venäjällä ei. Kun Suomi ja Puola kasvattaa niiden frontlinea. Kuitenkin Romania jo sen pääkaupungin taas saadaan. Mutta oikeastaan ei oo mitään muuta paitsi nyt renderaa tässä vaiheessa oikeastaan vaan kaikille täysin ympärillä antaa alueet. Ja on silleen, joo, myös renderataan. Mutta Venäjä ei pysty tehdä tätä hyvin, kun Puola saa takas
takas Romaniaa. Ja Venäjä vaan menettää Romania-alueita. Samoin Mediterranea. Ja lopulta Romania on takaisin tässä Major Cityssä. Romania sodassa on aika survivor. Se on nyt koko ajan niin vaan menettänyt alueita ja saanut takas. Mut kuitenkin Romania on taas täällä. Ja ne saa niiden pääkaupungin takas. Mut silti Venäjällä on täällä Chelsea. Mut Venäjän tilanne ei näytä kauhean hyvältä tällä hetkellä. Mut Venäjä voi vähän työntää takas Puolaa ja Romaniaa. Ja joo. Mut kuitenkin täällä ei edelleenkään ole hyviä asioita Red Empirelle. Caspian ei vie enemmän työntää takas. Ja tämänkin katkaisee Länsi-Kiina. Ja täällä on valtava jahtaus. Et nää vaan kerää täällä aluetta ja niitä seurataan perästä. Ja lopulta siitä tulee vähän niinkö tällainen. Et se. Tää Capital on nyt aika vaarassa. Mut kuitenkin tää maa saa ne pois tosta for now. Kuitenkin täällä Kiinan rebellionissa tapahtuu myös asioita ja tää maa oikeastaan vaan irtautuu Kiinasta ja Kiina vaan hyväksyy sen hetkeksi. Mut Kiina on tässä vähän kohdalta puolelta. Että ei oo hyvä sota Kiinalle. Ja joo, Kiina taistelee 3 fronttia. Ja tässä vaiheessa tapahtui just, että Kiina surrenderaa. Mutta on pakko niitä ihmisten takia, koska niitä ihmiset oikeastaan ei edes halunnut olla tässä enää mukana. Ja myös Japani vähän tonne, että Kiina luovuttaa ja antaa itsenäisyyden ja antaa länteen vähän. Mut kuitenkin sen alaiset jatkaa. Esim. Tää vie vähän työntää Red Empire ja Caspia tekee niin hyvää damagea, että kukaan ei voi edes uskoa. Se on tehnyt tässä paras damage tässä sodassa on Caspia. Et hyvä Caspia. Sulle ainakin, mut joo. Mut kuitenkin myös Libya työntää täällä. Myös Parallelogram Alliance ja kaikki armeijat menee lähemmäs Suomea. Kuitenkin Venäjä saa yhden Major Cityn takas. Ja sama tapahtuu Red Empire Eastern Frontissa. Parallelogram Alliancein armeija marssii kohti Etiopian pääkaupunkia ja saa sen. Ja sitten täällä oikeastaan tapahtuu juttuja, että täällä mennään pikkuhiljaa tänne Major City. Mut Venäjällä tulee uusi rebellion, joka haluaa itsenäisyyden pois Venäjästä. Ne ei halua olla osa Venäjää, joka on aika ymmärrettävää, koska melkein mikään maa ei tällä hetkellä halua, joka on osa Venäjää. Venäjä tällä hetkellä crumpulaa sisältä. Mut sama tapahtuu myös Red Empirella. Mutta Venäjällä on se pahempana, koska koska no ne vaan on. Ja tämmönen valtava alue täällä haluaisi olla tämän Pinkin maan ja Circle Alliancein ally. Ja näitä ihmiset ei ole ikinä halunnut olla osa Venäjää. Joten mitä parempi aika olisi mukaan rebellaa kuin nyt. Koska no Venäjä vähän crumpulaa, joten no joo. Niitä hyökätään kaikilta puolilta. Mut kuitenkin Krimissä Venäjä saa koko Krimin ja alkaa laittaa armeijoja syvemmälle Kaukasiaan täällä
Joo, Kaukasian vuoret on kuitenkin tällä hetkellä tuo raja. Ja joo. Kuitenkin Red Empire täällä hyökkää tähän maahan ja silti jotenkin menettää joka päivä vähän aluetta Kaspialle. No ei ihan joka päivä tässä vaiheessa, mutta silti usein Kaspialle, joka ei ole hyvä. Koska joo. Myös tää maa jotenkin pystyy sen pienelle Air Forceilla tehdä joku tällä jutun, jota ei jotenkin saada takas, koska tää on Parallelogram Alliancein member. Täällä on pieniä battleja, ei paljon tapahdu mitään oikeastaan. Mut kuitenkin täällä Major Cityssä on aika paljon isompi. Jossa Libyan, Red Empirein ja mä en edes tiedä mikä maa on joku South East Libya, I guess. Niin näiden kaikkien maiden troopsit menee tohon, mut lopeta Program Alliance saa sen haltuun. Tää maa alkaa hyökkää myös Venäjää, koska ne haluaa lisää alliessia Venäjältä. Ja myös tää yksi Major City on poissa. Tällä maalla ei ole vahva armeija, mutta se kuitenkin pikkuhiljaa voi etenää. Kaspia nopeasti laittaa armeijaa etelämpää ja saa yhden Major City melkein. Mut Venäjä ja Red Empire ei oikein tapahdu paljon juttuja enää tässä vaiheessa, koska tässä on pieni stalemate. Nyt Romanian ja Mediterranean armeijat pikkuhiljaa menee tänne päin. Ja saatan. Ja nyt Romanialla on kaikki Major Cityt ja Nuclear jutut, jotka sillä oli. Ja joo. Myös täällä tapahtuu tällaisia. Myös täällä saartaan vähän tällaisia troopseja ja joo. Nopeasti kaikki nämä vaan menee Venäjälle. Ja Romania alkaa hyökätä Venäjää ja saa aika nopeasti vähän aluetta ja pikkuhiljaa lähenee pääkaupunkiin. Parallelogram Alliance silti saa vähän aluetta täällä. Ja täällä tulee pieni saarto. Ja Red Empire troopsit lentää täältä pois ja Kaspia saadaan haltuun. Red Empire vähän työntää näitä tänne päin. Mut sit tää maa alkaa tosta kaupungista menemään tänne päin takas ja keräämään takas näitä alueita, joita se sai. Ja aika lailla pääsee aika paljon tänne. Täällä ei ole melkein yhtään Venäjän troopsia, joten tää maa tekee paljon damagea Venäjän Eastern alueille. Ja myös tää Major City on tosi nopeasti vaarassa, koska joo, ja se Insurgol meitataan ja se Insurgol meitattiin ja tää maa saa sen. Ja se vähän on semmoinen juttu, että tää maa luultavasti saa vähän troopsia täältä. Ja tää maa on ehkä top 30-20 power. It's not a weak country. It's not a very strong one. Mut ei heikko. Joten se tekee tästäkin maasta asetta pienesti vahvemman. Ja se tekee damagea. Ja joo. Mut kuitenkin tää maa tekee vielä enemmän ja saa yhden Major Cityn, joka joskus oli Kaspia hallussa, mutta ei ole pitkään aikaan ollut. Red Empire työntää takas tätä ja täällä. Ja jopa menee Southeastern Libyaan ja vähän saa tuolta aluetta. Mutta tässä oli tää jakso Odysseus and Overy. Seuraavassa jaksossa World War III loppuu. Joo. Peace Treaty on sitten seuraavassa, mutta kuitenkin. Moikka!